tuon toi laavu, missä me ollaan grillailemassa. Ja käveltiin tähän tämmöinen niin kuin aukealle paikalle. Tästä löytyy toi hyvä telttapaikkakin. Mettätyskoira Osku on kanssa mukana. Ja tässä on tosiaan tämmöinen hyvä aukea paikka. Ja tuosta 50 metriä tonne päin, siinä on hyvä telttapaikka. Ja siinä on joku, onko toi joku kalaluu? Joku sellainen. Tästähän menee ihan helvetin hyvin, pääsis uimaankin. Mä tarvitaan riisua ja lähtee uimalla tonne toiselle puolelle. No ei kai nyt sentään. Meinaatko sä lähtee uimaan? Ei kai. Pukalassa, Orivedellä, Valkeajärven laavulla.